tässä paneelikeskustelussa me tullaan lähestymään näitä tosi monimutkaisia kysymyksiä toivottavasti mahdollisimman ratkaisukeskeisesti. Ja toivotaan, että tämän keskustelun jälkeen me kaikki voitaisiin ymmärtää paremmin, että mitä tutkija ja mitä myös toimittaja voi tehdä, jotta me voitaisiin monilla eri tasoilla ratkaista näitä tosi systeemisiä ja kompleksisia, hankalia ympäristöongelmia ja mennä sitten parempaa maailmaa ja tulevaisuutta kohti. Just näin. Nyt vihdoinkin haluan esitellä meidän 4 upeaa panelistia. Meillä on täällä Petja Pelli, talouden ja politiikan toimittaja Helsingin Sanomista. Sitten meillä on, hei joo, testatkaa, että mikit toimii. Hyvä. Sitten meillä on Marja Heinonen, kirjoittaja ja toimittaja 1,5 Mediasta. Tiina Nyfors, väitöskirjatutkija, kohtuustutkija Helsingin yliopistosta ja myöskin entinen toimittaja, vai mitä? Näin on. Ja sitten meillä on Toni Ruuska, kestävän talouden dosentti Helsingin yliopistosta. Lämpimästi tervetuloa ja eiköhän me aloiteta keskustelu. Ensin sanon vaan sen verran, että tämä tilaisuus etenee sillä tavalla, että ensin meillä on noin tunnin paneelikeskustelu, jonka jälkeen me varaamme aikaa yleisökysymyksille. Eli jos nyt tulee semmoisia kysymyksiä, mitä me ei tajuta kysyä tai haluatte syventää jotain aihetta, niin kirjoittakaa ylös, meillä on aikaa siihen. Ja sitten sen jälkeen me jatketaan vielä epävirallisemmin keskustelua ja toivotaan, että jäätte tänne sitten keskustelemaan keskenänne ja jakamaan ajatuksia, mitä täältä on syntynyt. Kyllä. Tämä on oivallinen paikka kohdata uusia ihmisiä ja syventää tätä keskustelua ja toivottavasti tämä voisi johtaa johonkin muutokseen. Aloitetaan vähän pohjustamalla viimeaikaista uutisointia. Onko teille, hyvät panelistit, jäänyt mieleen joku kestävyys- tai ekokriisiaiheinen uutinen viime ajoilta, joka jätti kylmäksi tai kuumensi tunteita? Mikä uutinen ja miksi? Vai onko joku erityisen hyvä esimerkki, jonka haluaisitte tuoda esille? Voidaan mennä. Aloitetaanko koulujärjestyksessä ja sitten ruvetaan rikkomaan sitä tylsää riviä? Okei. No varmaan minun eniten kuumentaa monetkin metsäalaan liittyvät kirjoitukset tai uutisoinnit, joissa jotenkin toistetaan jotakin vanhoja väärinkäsityksiä, joita on yritetty oikoa pitkin matkaa, mutta sitten ne aina nousee sieltä kuin zombit. Et jotenkin vaikka se, että metsien annettaisiin vanheta, että se olisi jotenkin huonoksi hiilinielulle tai että ne muuttuisi välittömästi päästölähteiksi. Tai ehkä nyt yksittäisenä esimerkkinä vaikka Seppo Vuokon kirjoitukset, joita nyt vaikka Metsälehdessä on julkaistu liittyen biodiversiteettiin jotenkin, että jos siellä joku iloitsee siitä, että hakkuuaukolla on niin mahtavasti lajeja, kun ei Suomesta nyt kuitenkaan hakkuuaukkoja puutu. Että ehkä sellaiset tavallaan, että jos itse yrittää päivästä toiseen tehdä töitä sen eteen, että se ymmärrys paranisi ja sitten sellaiset vanhat jotenkin vähän kiistatta väärät käsitykset niin kuin nostetaan vaan uudestaan esiin ja niitä levitetään ja ihmiset sitten myöskin ihan aidosti sitten uskoo niihin, kun niitä on niin kauan taattu. Mutta ehkä sitten joku positiivinen esimerkki. Mä oon nyt viime aikoina kirjoittanut niin vihreästä siirtymästä ja kiertotaloudesta. Ja nyt yksi juttu, joka tässä nyt on pian tulossa julki, liittyy betoniin ja betonin päästöihin. Betoni on kiinnostavaa, niin kuuntelin semmoista Climate Now-podcastia, missä Obaman entinen tällainen ympäristöneuvoantaja Rebecca Dell selitti tätä ongelmaa, mikä monien materiaalien, vaikka betonin ja muovien ja muidenkin teräksen niin päästöihin liittyy, että siinä oli tosi hyvin se kuvattu, niin se oli taas positiivinen esimerkki. Hienoa, löytyy hyvää ja huonoa. Entäs Marjan mielipide? No niin, onko tämä päällä? On, jo. Se on päällä. Mä jatkan vähän tuosta metsäteemasta, että ihan tämmöinen konkreettinen oli tämä keskustelu ennallistamisasetuksesta ja tietyllä tavalla mun mielestä se käsiteltiin aika laiskasti mediassa ja mun mielestä siinä tiivistyy median semmoinen yksi iso ongelma on tämä tämmöinen hampaattomuus, että tietyllä tavalla päästetään liian helpolla lävitse asioita. Ja sitten toinen, mikä mulle tämmöinen yleisempi teema, mikä on mulle ehkä lempilapsit, mä oon aikoinani ollut taloustoimittaja, silloin mä ajattelin, että mä oon ihan väärässä paikassa, mutta mä huomaan, että mua edelleen kiinnostaa kauheasti talouskysymykset. Ja mun mielestä ylipäätänsä talouteen liittyvien asioiden käsittely mediassa, koska se liittyy niin tiukasti tähän kestävyysteemaan, niin se on ihan poskettoman huonoa. Ja siinä mun mielestä on tämä toinen haaste, ja se on tämä, että ei ole tarpeeksi osaamista. Se on aika haasteellinen kenttä ottaa haltuun. Mutta mä jätän nyt näihin huonoihin, koska mä tiedän, että meille tämä tunnin mittaan tämä nousee sinne ratkaisujen puolelle. Mä palaan sitten vasta. Ehdottomasti. Entäs Tiina?
Joo, mä luin Suomen Kuvalehdestä yhden, tai sen ekalla sivulla oli semmoinen, että Suomi tarvitsee tuottavuusloikan. Ja tämä on niinku huono uutinen, että semmoisia peräänkuulutetaan, koska se on tätä samaa, mitä me ollaan tähän saakka yritetty tehdä, eli lisää tuottavuutta, lisää tehokkuutta, ja meidän planeetta on ja ihmiset on silleen niin kuin menossa burnouttiin tällä hetkellä ja Eli se oli semmoinen, joka mitä ei niin kuin ilahtanut. Mutta sitten oli semmoinen uutinen, joka on sinänsä, niin kuin, jos mä vielä saan sanoa toisen, niin Espanjassa on nyt niin kuin kuivuus mikä on tietenkin myös hyvin, hyvin traagista ja näin, mutta siinä sekä Kanarian saarilla että Kataloniassa ollaan nyt ruvettu puhumaan turismin rajoittamisesta. Ja se oli hyvin ilahduttavaa, ei ollenkaan yllättävää, mutta ilahduttavaa, että ruvetaan niin kuin reagoimaan paikallisasukkaat. Jes, mulla on 3 tämmöistä inhoki-kategoriaa. Napakasti. Napakasti. Jo. Ensimmäinen on tämmöinen ilmastonmuutoksen hyötyjämaa-diskurssi, ikään kuin että Suomi hyötyisi ilmastonmuutoksesta. Toinen on sitten tämä, että ilman talouskasvua meillä ei olisi varaa suojella luontoa tai ympäristöä. Ja 3. on sitten tämmöinen niin kuin toivoa on vielä -tyyppinen journalismi, jossa aina niin kuin siirretään raja-arvoja kauas tulevaisuuteen ja lähdetään siitä, että kaikki ei ole vielä menetetty. Ne on oikeastaan ne mun 3, mistä mä aina jollain tavalla sen pilaa mun päivän. Mutta sitten mun mielestä ansiokkaasti viime aikoina ihan valtakunnan mediassa on niin kuin metsäkeskustelu siirtynyt selvästi kriittisempään suuntaan. Yes. Kiitos. Tosi hyviä nostoja ja esimerkkejä. Me voitaisiin aluksi keskittyä nyt vähän tähän uutisoinnin tilaan ja siihen, että mikä tässä niin kuin on vähän niin kuin se NS-ongelma, ja sitten mennään myöhemmin niihin ratkaisuihin. Eli mediassa nousee tosiaan erilaisia keskusteluja ja kertomuksia ja narratiiveja, ja media muokkaa erilaisia maailmankuvia ja luo sitä maailmankuvaa meille. Niin tämä ensimmäinen kysymys tulisi nyt tutkijoille. Miten te kuvailisitte ekokriisin käsittelyä mediassa tällä hetkellä omasta tutkimusperspektiivistänne käsin, ja Tiina voi vaikka aloittaa. Joo, itse keskityn kohtuuteen omassa väitöskirjatutkimuksessani ja kohtuusnäkökulma ilmastopolitiikassa. Ja kohtuuteen ei ole mitään tiettyä määritelmää, mutta sitä voi määritellä esimerkiksi niin, että hyvä elämä kaikille planeetan rajoissa. Ja sitä voi myös nähdä tämmöisenä Donitsi-mallina tai kulutuskäytävänä, missä on ekologinen yläraja ja sosiaalinen minimiraja. Ja sitten riippuen siinä, että missä on tällä hetkellä, niin sit pitää joko saada lisää, jotta se sosiaalinen minimi täyttyy, tai sitten pitää niin kuin vähentää tai kohtuullista, jotta pysyy niin kuin ekologisissa rajoissa. Ja Suomi on niin kuin monessa mielessä siinä me ylikulutetaan, niin ja mediassa sanoisin, että aika vähän näkee sen, että niin kuin se olisi vaihtoehto, kun puhutaan että miten ratkaista näitä ongelmia. Että siinä on tuottavuus ja vihreä kasvu ja vihreä siirtymä. Ja sitten on niin kuin tiettyjä juttuja, jotka keskittyy nimenomaan johonkin vähentämiseen tai yksinkertaiseen elämään, mutta silleen valtavirtaa tai suurimmassa osassa jutuissa, mitä nyt en ole tutkinut tätä, mutta lukijana ja mediaseuraajana, niin sanoisin, että aika yleistä on myös, että ei voida niin kuin elintasoa ei voida laskea tai ei voida muuttaa sitä elintapaa. Yeah. No mitäs Tonilla on ajatuksia? No monia mietteitä. Mä oon yrittänyt siirtyä tämmöisestä niin kuin entisestä tosi vihaisesta nuoresta miehestä tämmöiseen niin kuin ymmärtävään keski-ikäisyyteen, joka on välillä sit tosi vihainen kanssa, mutta sitten onneksi mulla on puunpilkkomista ja muuta kotona, mitä mä voin harrastaa. Mutta mä sanoisin, että media on aika sen näköinen, mitä ehkä voi ajatella, kun se on kuitenkin niin kuin, siihen sisältyy polkuriippuvuutta, historiallisia kehityksiä. Se on tietystä syystä tietynlainen. Se, mikä sille ei varmaan ole tehnyt hyvää, on se, että niin kuin asiat liikkuu nopeammalla tempolla koko ajan, ja sitä uutisvirtaa tulee vaan niin kuin pilvin pimeästi, tulee vielä globaalisti joka paikasta.
musta tulee avaruudestakin sitä tietoa kyllä, mutta tavallaan, että sitä tulee vaan niin kuin liikaa. Että kuka tahansahan siinä tavallaan halvaantuu, että ei voi vaan niin kuin enää tietää, miten nämä asiat liittyy toisiinsa. Ja sitten samalla mun täytyy sanoa, että en mä ole kestävyystutkimukseenkaan yhtään tyytyväinen. Tämä ei ole niinku mikään, että media olisi jotenkin niinku rikki, vaan niinku tämä meidän yhteiskunta on rikki, tämä meidän maailma, mikä me ollaan luotu, on rikki. Joo, tuossa on vahvoja sanoja. Haluaako Petja ja Marja kommentoida tutkijoiden näkökulmia? Joo, mistähän aloittaisi? No vaikka toi kulutuksen vähentäminen, että mun mielestä se on ihan totta, että eihän se ole sellaisena valtavirtaa puhetapana median jutuissa ainakaan niin kuin rakenteellisella tasolla. Että varmaan paljonkin sellaisia aika luettujakin juttuja, tai ihmisiä kiinnostaa sellainen pienen mittakaava säästäminen, että tämä mies eli näin ja näin vähällä rahalla, tai meillä oli tosi luettu juttu, kun joku espoolaismies oli muuttanut igluun talveksi. Ja niin kuin siis sellaiset, ja ihmisiä tietysti niin kuin suomalaisilla on niin kuin DNAssa se sellainen tietynlainen niin kuin kohtuus ja jopa niin kuin vyön kiristäminen ja näin niin kuin pienessä mittakaavassa, mutta sitten isommassa mittakaavassa jotenkin sellainen rakenteellinen ajatus siitä, että tehtäisikin vähemmän tai vähemmällä materiaalia tai saatikkaa, että kyseenalaistettaisiin sitä talouskasvupuhetta, niin sitä on vähän. Tai että se on minusta ihan oikea havainto. Joo, mä voisin jatkaa. Mulla on itse asiassa 2 hattua, että mä olen itse myös mediatutkija aktiivinen tällä hetkellä, että mä olen sekä toimittaja että tutkija. Mutta mä mietin sitä, että tämä on vähän samanlainen ajatus mulle tulee mieleen, puhutaan tämmöistä kestävyydestä, niin sehän on valtavan iso, jotenkin semmoinen kaiken läpimenevä asia. Mulle tulee vähän mieleen sama kuin digitalisaatio aikoinaan. Ja silloin mä oon ollut mediassa silloin 90-luvun alussa, kun digitalisaatio tuli. Se ensin nähtiin hirveän erillisenä ja tämmöisenä, mikä nyt nykyään tuntuu hassulta, kun digitalisaatio on kaiken läpileikkaavaa. Niin musta tuntuu, että medialle on tällä hetkellä haaste vielä jotenkin nähdä tätä kestävyyttä tämmöisenä niin kuin läpileikkaavana siinä kaikessa kirjoittamisessa esimerkiksi. Sehän pitäisi olla mukana siellä. Niin, ei ehkä kestävyyttä kokonaisvaltaisesti, mutta kyllä siinä mun mielestä, itse pystyn puhumaan parhaiten tietysti Helsingin Sanomien puolesta, kun siellä teen töitä, niin siellä on kuitenkin se hyvä kehitys tapahtunut, että jos vielä vaikka 10 tai 20 vuotta sitten ympäristöjutut oli helposti, siellä oli joku oma vihreä vinjetti, ja tässä nyt on nämä ympäristöasiat, ja sitten on kaikki maailman muut asiat. Niin mun mielestä siitä ollaan kuitenkin vähän päästy siihen suuntaan, ainakin toimituksen sisältä se näyttää siltä, että monien eri toimitusten ihmiset kirjoittaa ympäristöön liittyvistä teemoista tai sisällyttää niitä näkökulmia juttuihinsa. Ei tietenkään aina eikä täysin, eikä välttämättä ihan joka kerta tarvikaan, mutta mun mielestä se kehitys kuitenkin on mennyt vähän siihen suuntaan, että ne raja-aidat on vähän kaatunut. Nyt mä voin sanoa, että Hesarihan edustaa tässä niin kuin parhaimmistoa selvästi, että teillä on niin kuin strateginen linja, että teillä tehdään paljon tämmöisiä ympäristöä ja kestävän kehityksen. Sähän olit välillä nimetty. Minun ei tarvitse mielistellä tässä. Mä oon hyvin kriittinen. Mä oon Suomen arvostelijaliiton jäsen jopa. Mä oon virallinen kriitikko, että mä arvostelen. Mutta Hesarihan, ja sitten tuli semmoinen, mikä mun piti äsken vielä sanoa, että meillähän on hyvin kapeasti just näitä. Hesari tekee tosi hyvää, jotkut tekee hyvin. Sitähän meidän pitää muistaa, että kun nyt puhutaan mediasta, tuli mieleen sun puheenvuorossa, että jotenkin mediahan nyt ajatellaan helposti, että se on tämä meidän perinteinen media. Että tietyllä tavalla kyllähän meillä on paljon muutakin, missä tapahtuu sitten, ja onko se sitten kehityskulku, että siellä pienemmässä skeneessä sitten jatkossa tehdään sitä, ja mikä on sitten meidän vastuu tämmöisenä, niin kun edustetaan tämmöistä niin kun isoa valtamediaa. Hesari on ottanut hyvin sitä vastuuta, mutta laajemmin mä en näe, että sitä on otettu niin paljon. Eihän se ole täysin enää meidän hallussa. Moni nuorempi sukupolven edustaja, niin ei ne varmaan tiedä, mikä on Helsingin Sanomat. Että ne saa TikTokista tai YouTubesta sen, mitä saa. Ei se ole edes silloin meidän vallassa, että sekin on vähän oma hyväinen ajatus, että me jotenkin Hesarista voitaisiin edes määritellä tätä täysin, varsinkin jos me ei todella aktiivisesti yritä mennä sinne, missä ne yleisöt on. Hei, tämä oli loistava aasinsilta, koska seuraava kysymys tässä mulla olisi juuri teille toimittajille, että mikä teidän mielestä on median vastuu kestävyysuutisoinnista? Onko sitä ylipäätänsä ja kuka sen sitten määrittelee, jos on? No mä aloitan nyt ensin tällä, että mä oon tämmöinen, ajattelin jotenkin korkeaotsaisesti, että kyllä mä näen, että medialla on tärkeä tehtävä niin kuin demokratian ylläpitämisenä. Ja se tarkoittaa, että demokratia tarvitsee toteutuakseen kansalaisia, jotka on informoituja olennaisista asioista. Ja joku tämmöiset kestävyyteen liittyvät teemat, niin ne on hyvin olennaisia. Ja kyllä mä näen, että median vastuu pitäisi olla paljon suurempi kuin mitä se nyt tällä hetkellä on näissä. Ja sitoo se entistä enemmän kaikkeen muuhunkin uutisointiin. Ehkä mekin otan tuossa pari pointtia. No ensimmäinen on mun mielestä se, että kyllä medialla on vastuu nostaa itse keskusteluun aiheita, joita toimituksessa ajatellaan, että on tärkeitä. Että ei voi ajatella niin, että media vaan jotenkin heijastaa sitä, mitä sattuu tapahtumaan, koska niin kuin tässä just sanottiinkin, niin se on muuttunut
tavallaan uutissykli on muuttunut yhä nopeammaksi. Ja siihen sykliin tavallaan, vaikka nämä ympäristömuutokset on tosi nopeita, niin ne mahtuu siihen sykliin aika huonosti, jolloin se nimenomaan ympäristöuutisoinnissa vaatii toimitukselta tietoisen päätöksen, että me nostetaan tämä muutos, joka ei minään yhtenä päivänä välttämättä ole sellainen dramaattinen uutistapahtuma, joka niin kuin jonkun räjähdyksen tavoin pakottaisi itsensä sinne uutisagendalle. Että se vaatii sen sellaisen tietoisen päätöksen, ja sitten ehkä toinen, mistä on vastuu, ja viitataan vaikka tuohon tähän alustukseen, että niin tuoda sitä tietoa, että miten nämä asiat liittyy toisiinsa, ja että nyt jos vaikka rakentaminen, jos vähentyy, niin siinä voi olla jotain hyviäkin puolia. Ehkä kuitenkin niin itse vierastan sitä, että joka ikinen pikkujuttu olisi jonkun tietyn ajattelurakennelman läpitunkema, vaikka itse olenkin omasta mielestäni oikeassa ja ajattelen maailmasta just niin kuin kuuluu ajatella ja veisin meidät parempaan tulevaisuuteen, mutta mä en usko, että lukijat tykkää siitä, että mä sen oman ajatuskehikkoni jotenkin tunkisin jokaiseen juttuun. Että kyllä sen kuitenkin pitää journalismista tulla sellainenkin olo, että tässä nyt on niin kuin tavallaan todellisuuden palasia ja faktoja, joista sitten ihminen voi itse tehdä niitä johtopäätöksiä. Voitko tästä Petja jatkaa vähän, että miten sitten kestävyysaiheisia juttuja luodaan, miten niitä taustatetaan ja kuka näitä aiheita ehdottaa ja kuka sitten päättää, mitä julkaistaan? Otatko meitä nyt Hesarin tuonne toimitukseen hetkeksi ja kerrot meille, jotka ei ole tutkijoita täällä, toimittajia, että vähän, että mitä siellä tapahtuu? Aika laaja kysymys, tavallaan voisin selittää jotenkin koko työurani, mutta no okei, mistä niitä ympäristöaiheita tulee? No, niitä voi tulla politiikan prosesseista. No nyt vaikka tässä mainittiin tämä ennallistamisasetus, että siellä koko ajan tapahtuu jotain, päätetään jotain, siihen voidaan tarttua. Niitä voi tulla siitä, mitä taloudessa tapahtuu. Nyt vaikka Suomeen on rakennettu niin kuin moninkertainen määrä tuulivoimaa muutamassa vuodessa ja se aiheuttaa paljon hyvää, mutta se aiheuttaa paljon hankaustakin. Se aiheuttaa vaikka sellaista, että monet lukijat Kainuusta soittelee mulle, että miten tänne meidän vaaroille nyt ilmestyneitä tuulimyllyjä, että tämä ei hallitse kukaan, ja että sitä voi tulla sieltä lukijoilta. Sitten sitä voi tulla ihan siitä, että toimituksessa itse jotenkin katsotaan maailmaa ja analysoidaan, että mitäs nyt tarvitsisi niin kuin tehdä. Tai että vaikka itse olen tässä omassa työssäni ottanut nyt viime aikoina tavoitteeksi, että en kirjoittaisi pelkästään energiasta, vaan muustakin niin kuin kestävyyteen liittyvistä teemoista, niin kuin nyt vaikka siitä betonista tai rakentamisesta tai ruoantuotannosta. Niin, monista paikoista. Mikä sitten, siinä oli joku tämmöinen osa, että miten ne päätyy, miten päätetään, että mitä julkaistaan. Ei sekään ole mikään yksi niin kuin, kyllä siinä on se semmoinen olennaisuuden ja tärkeyden pohtiminen ja se toimituksen keskustelu, ihan aamukokouskeskustelu, että mitkä jos me heitän jotain, että resonoiko se muissa, ihan siis tällainen inhimillinen. Mutta siis totta kai rehellisyyden nimissä, siis mikä tahansa toimitus saa nykyään paljon enemmän tietoa lukijoista kuin mitä vaikka silloin, kun me aloitin toimittajan työt, että siellä nyt saadaan niin jatkuvasti dataa, ei pelkästään niistä klikkimääristä, vaan siitä, että kuinka kauan jutuissa on viihdytty, mihin asti niitä juttuja on luettu, missä vaiheessa ne hyppää pois, minkälaisilla taustoilla, kuinka moni lukija on tullut semmoista. Siis kaikki tämä tieto, ja kyllä se niinkin menee, että jos jotain aihetta niin todella paljon luetaan, niin kyllä siitä niitä juttuja tehdään. Että kyllä se myöskin niin on, että jos joku keskustelu, niin kauan kun se kiinnostaa ja siitä tulee niitä luetuimpia juttuja, niin kyllä sitä jatketaan. Ja ympäristö on tavallaan, se on vähän siinä välissä, että joskus jotkut ympäristöjutut voi kiinnostaa tosi paljon, joskus ne ei kiinnosta yhtään, se riippuu sitten käsittelytavasta. Aika usein valitettavasti se on ihan ihmisen perushavaintopsykologiaa, että sellaiset jotenkin hälyttävät otsikot tai aiheet saattaa niin kuin varmemmin kerätä lukijoita, mikä voi sitten ohjata sellaiseen alarmismiin, mihin toki tietysti näissä aiheissa on aika paljon syytäkin, mutta tällainen. Tämä oli vähän laaja kysymys, mutta oli vaikka laaja, näin. Mutta kiitos tästä yhteenvedosta. Palataan tuohon klikkiotsikoihin myöhemmin tässä paneelissa vielä. Mari, haluaisitko? Se liittyy siihen. Palataan niihin hetken päästä, mutta sieltä seuraava kysymys varmaan. Joo, seuraava kysymys on sitten Marjalle. Sä oot siis mukana tässä 1,5 mediassa, joka on kai aika hiljattain julkaistu uusi media. Niin mikä se on? Voisit sä vähän kertoa siitä, että miksi se on synnytetty tänne maailmaan? Miksi sitä tarvitaan? No se on syntynyt lokakuussa ja se on Taneli Heikka on pistänyt sen alulle. Ja tämä on sinänsä hauska, että Taneli Heikka, hän on journalisti ja hänen majapaikkansa tai pääpaikka on tällä hetkellä Katmandussa, koska hänen puolisonsa on suurlähettiläs siellä. Ja mä oon tullut mukaan tähän alkuvuodesta ja sen takia, että mä oon
pitkä tarina, long story short. Ajattelin käyttää kaiken osaamisen, mitä mä oon elämässäni kerännyt, niin tämmöisen kestävän kehityksen asioiden edistämiseen. Ja sitten mä bongasin silloin tämän 1,5, olisiko viime vuoden puolella ja lopusta. Ja sitten me päädyttiin yhdessä kehittämään tätä, mikä on aika hauska. Meillä meni monta kuukautta, että me ei oltu koskaan tavattu, että me vaan pidettiin yhteyttä Kathmandu-Tampere. Mutta nyt me ollaan jo tavattukin. Ja se on niin kuin 1,5 on lähtenyt hänen ajattelustaan siitä, että hän samalla lailla totesi, että tämmöiset kestävyysteemat on tärkeitä ja journalistille on luontainen tapa lähteä niin kuin tuomaan esille sitä journalismin kautta, niin hän perusti tämän, ja voin taustaksi sanoa, että tässä on tämmöinen vitsikäs ajattelu oli ensin, että se on vähän niin kuin lähtenyt, ei läppänä, mutta ajatus, että hei, että pitäisi olla tämmöinen kestävyysasia, niin kuin teemojen 7, siitä tulee nimi 1,5. Mutta käsittelyssä se ei pyri tämmöiseen seiskamaiseen, mutta kyllä pyrkii tämmöiseen niin kuin lähestyttävyyteen. Mutta se on, niin kuin, se on tällä hetkellä aika pientä vielä, että se on, voisi sanoa, että se on niin kuin semmoinen niin kuin puolessa vuodessa tullut niin kuin 30 000, sanotaan on niin kuin, lukukertaa, joka yli 20 000 kävijää. Et sillä mä tiedän, kun mä oon itse tehnyt, mun ennätys on, että mä oon CNN:lle tehnyt juttuja, niin mulla on ollut 300 000 jollain mun jutuilla lukijoita, niin mä sillä niin mutta niin se aina ei ole se määrä, vaan siitä voi poikia muutakin. Ja 1,5 on myös kehittänyt esimerkiksi tällä hetkellä, tulee mieleen tästä, että mikä pienen median mahdollisuus on tehdä. Että meillä on semmoiset, oltiin mukana kehittämässä konseptia hyvän tulevaisuuden aamukahvit, jotka on tämmöiset, niin kuin tämmöisen Suomen akateemisen strategisen tutkimuksen SISU-hankkeen kanssa yhdessä. Meillä on joka kuukauden tiistai aina Zoomissa tämmöinen tunnin keskustelutilaisuus jostain tämmöisestä kestävän kehityksen teemasta. Ja kun me tämä antaa ehkä jotain kuvaa, kun me ensimmäinen järjestettiin, me ajateltiin, että okei, että ehkä me saadaan 30 osallistujaa, siellä yli 400. Niin kuin, siinä on esimerkiksi konsepti, joka toimii, että meillä on niin kuin ajatuksena, että vaikka tämä on lähtenyt tämmöisenä niin kuin verkkomediana, ihan niin kuin perinteisenä, niin me emme ole kiinni siinä, ja tämmöisenä pienenä toimena voidaan kokeilla yhteistyötä muiden kanssa ja hakea niitä tapoja, millä me tavoitettaisiin ihmisiä. Et mulla itsellä on jotenkin semmoinen halu tavoittaa ihmisiä. Totta kaikki niin kuin mun mielestä luulen, että olette uskovaisia tässä näin, että kun miten saisi kiinni niihin ihmisiin, jotka ei vielä niin kuin jotenkin koe näitä asioita itsellensä tärkeäksi, koska sehän on fakta, että nämä koskettaa meitä kaikkia. Et se on niin kuin semmoinen iso työ, ja 1,5 niin kuin yrittää jotenkin tähän omalla tavallaan niin kuin vastata. Niin kyllä se semmoinen omalle seurakunnalle saarnaaminen on aika iso riski ympäristöjournalismissa. Mites sitten sieltä tutkijoiden puolesta Toni ja Tinalta, niin Toni, jos mietit sitä mediaympäristöä, kenttää ja sitten sun uutta tutkimushanketta, jossa itse asiassa puhutaan moniäänisyydestä vai mitä, niin miten tämä tutkimus voisi suhteutua tähän nykyiseen kestävyysuutisointiin ja mitä sieltä voisi tuoda sitten uutisointiin? Niin, ehkä se, mistä toi jotenkin sai alkunsa toi koko ajatus, että minkä takia sitten moniäänistä kestävyystutkimusta peräänkuulutettaisiin tässä hankkeessamme, niin oli joku sellainen havainto, että tuntuu, että tämmöinen niin kuin länsimaalaisen valkoisen ihmisen melko tekno-optimistinen ääni kuuluu aika paljon myös kestävyysjournalismissa. Usein ajatellaan, että meidän ei hirveästi tarvitse muuttaa mitään, kunhan vaan se seuraava tärkeä innovaatio keksitään ja saadaan vyörytettyä maailmalle. Ja samalla meillä on sellainen fiilis, että on paljon sellaisia ääniä, jotka ei oikeastaan ehkä kuulu kauhean hyvin, osittain sen takia, että he on marginalisoitu tai sitten, että heillä ei vaan ääntä, mitä me ymmärretään, niin kuin vaikka tuotantoeläimet. Ja sitten taas toisaalta on paljon sellaisia tahoja, jotka me mielestä jo näyttäisi ainakin vaikuttavasti eläisi niin kuin jollain tavalla paljon kestävämmin. Ja sitten se on tietenkin meidän tutkijoiden haaste, ehkä se on myös toimittajien haaste, että miten pystyy antaa äänen ryhmälle, jota itse edustaa, ja sitten tulee itse tämmöistä hyvin niin kuin etuoikeutetusta positiosta. Että pystytäänkö me tutkijoina tai median edustajina antamaan ääni sellaisille tahoille, jotka on jollain tavalla marginalisoitu tai hiljennettyjä. Puhutaan vaikka alkuperäiskansoista tai tuotantoeläimistä tai sitten vaikka omavaraistelijoista. Niin siinä on suuret haasteet, ettei me sitten tulla niin kuin heitä tutkimuksessa tai mediassa sit myöskään niin kuin edustettua väärin tai käytettyä sitä heidän asemaansa jollain tavalla väärin.
Mutta joka tapauksessa se moniäänisyys on mielestäni tärkeää tuoda siihen kestävyyden käsitteeseen myös, että se ei vaan niin kuin palaudu johonkin semmoisiin tyhjiin asioihin kuin taloudellinen, sosiaalinen ja ekologinen kestävyys. Sieltä, joo. Mä voisin kysyä, tai oikeastaan kommentoida, mutta tulee mieleen tuosta iso haaste, että jos on moniäänisyys, ja silloinhan ne usein edustaa pienempiä ryhmiä. Ja sitten tullaan tähän, mitä sä vähän sanoit, sitä, että kuitenkin halutaan mediassa nostaa sellaisia asioita, jotka saa paljon yleisöjä. Niin miten me sitten saadaan tämmöisille pienemmille ryhmille niitä esille, kun media kuitenkin tuijottaa sitä helposti, että lukeeko näitä kukaan? Niin ehkä se viesti on enemmänkin se, että kestävyys on tosi moninainen, monimuotoinen ilmiöasia. Ja sinne sisältyy tosi paljon erilaisia käsityksiä siitä. Voisi jopa ajatella, että koko kestävyyden käsite on kaapattu. Niin kuin jos öljyteollisuus tai autoteollisuus välttää olevansa kestävä tai kestävämpi, niin siinä on jotain pielessä aika vahvasti. Mutta ehkä se, tässä hankkeessa on just se ajatus siitä, että kestävyys ei kuulu niin jollekin tietylle ryhmälle, on se sitten valtapositiossa tai jollekin teollisuudelle, vaan sitä, niin kuin, että meillä on erilaisia käsityksiä kestävyydestä ja ne ei ole välttämättä aina yhteismitallisia, mutta me pitäisi saada ne jotenkin ne äänet kuuluviin, jotta me ymmärrettäisiin, kuinka moninaisesta asioista loppujen lopuksi on kyse. Kyllä mä kuitenkin just ajattelen, että toi moniäänisyys voi olla myöskin tapa tavoittaa niitä uusia yleisöjä, jos sen riittävän laajasti ymmärtää. Että jos mä vaikka itse olen kriittisesti ajatellut omaa raportointia, niin nyt vaikka vuoden ajalta, kun on keskittynyt vihreäseen siirtymään, niin kun se on aiheena sellainen, että siinä tosi helposti siellä aina puhuu tietyt ihmiset, kuin EK:n Janne Peljo tai tietyt isot yritykset, koska on kyse isoista abstrakteista summista ja jostain tontista jossain, joka on varattu jostain tehtaasta, jota ei vielä edes rakennettu. Ja että tavallaan, että sitten tulee helposti just sellaista ylätasosta, mikä ei ole kiinnostavaa. Että ihan jo pelkästään sillä, että haastatellaan ihmisiä, joita nämä aiheet jotenkin koskettaa. Mennään johonkin paikan päälle. Ei sekään nyt ole mikään tae, että sitä luetaan, mutta kyllä se nyt voi niin kuin, ja tavallaan myöskin se mun mielestä, että journalismissa voi ihan hyvin niin kuin myöntää, että asiat on vaikeita. Eikä ole mielestäni pakko edes tarjota mitään ratkaisua. Että vaikka se yksi reportaasi jonkin just teisät Kainuusta, niiden ihmisten parista, jota ärsytti se, että vaaralla, että on täynnä kohta tuulivoimaloita ja niitä jotenkin hallitsemattomasti. Siellä on monta hanketta päällekkäin tai joku luontomatkailuyrittäjä, joka oli ihan epätoivoinen, että mitä hän nyt tekee. Mun mielestä me voin vaan mennä siinä tehdä se. Ei mun tarvitse siinä niin kuin esittää, että miten tämä välttämättä just tässä kohtaa ratkaistaisiin, mutta se vaan tuo ihmisille sen, että okei, nyt me ollaan samalla sivulla, että tämä uutisointi tästä tuulivoimasta jotenkin vastaa sitä minunkin kokemusta, eikä se vaan koko ajan sitä, että joku jossain, joka käyttää sitä sähköä, mutta joka ei näe omassa maisemassaan yhtään tuulivoimalaa, kertoo, että miten tämä ratkaisee kaiken. Se on tosi tärkeää, että se journalismi ei voi olla täysin niin irrallaan siitä ihmisten kokemuksesta. Joo, mä kommentoin, mutta lyhyesti vaan, että tämähän on niin totta, mitä sä sanot, mutta samalla mut tulee ajatus mieleen, että kyllähän Helsingin Sanomissa on etuoikeutettu. Sitten mä rupesin miettimään tämmöistä meidän mediakenttää. Mä oon itse asiassa paljon ollut Sanomalehti Karjalaisen kanssa tekemisissä Joensuusta ja tunnen näitä pienempiä toimituksia, joilla pitäisi myös käsitellä tämmöisiä kysymyksiä. Niin mä mietin, että kyllä varmaan törmätään siis semmoisiin asioihin, niin kuin linjanvedot siellä toimituksessa, että ei pidetä tärkeinä, tai sitten yksittäisen toimittajan niin kuin pelko ottaa. Se on paljon kivempi olla taloustoimittaja tai politiikan toimittaja kuin esimerkiksi kestävän kehityksen toimittaja. Se vaatii aika paljon, että sitä nousee esille tämmöisiä asioita, että muualla, että päästäisiin samaan, missä ollaan Hesarissa, niin se olisi niin kuin jotenkin, en mä tiedä, onko sulla mitään neuvoa siihen, että miten sitä polkua voisi rakentaa muualle? En tiedä muuta kuin, että niin, paikallisjournalismi on tosi tärkeää, mutta siinä on just se ero, että jos me menen johonkin Kainuuseen, niin mulla ei ole tavallaan siinä niin paljon mitään kiinni. Tai pelissä me voin tehdä sen sieltä vapaammin kuin joku paikallinen voisi tehdä. En tiedä, toivottavasti paikallismediatkin löytää jonkun tava selviytyä niin kuin ylipäätään. Joo, lopussa kun päästään ratkaisuihin, niin siellä sitten voidaan ehdottaa näitä. Me voitaisiin nyt esittää kysymys vielä Tiinalle. Sä oot siis kohtuuden väitöskirjatutkija, niin kuinka paljon tämä kohtuusnäkökulma näkyy uutisoinnissa? Vähän äsken kyllä jo kävitkin sitä läpi, mutta haluaisitko sanoa siihen mä vastasin vielä aika paljon jo siihen, mutta mua kiinnostaa myös se kysymys, kun mulla on se toimittajatausta. En ole moneen vuoteen siis työskennellyt toimittajana. Viimeksi tein vähän freelance-juttuja tuossa ehkä jotain 6 vuotta sitten, eli siitäkin on aikaa jo. Mutta tavallaan se niinku median vastuukysymys mua kyllä kiinnostaa. No, kerro siitä. Ja sitten kun myös on niin kun astunut itse, ei ole enää siinä niin kun toimittajatodellisuudessa jotenkin, niin no, tavallaan että me eletään nyt semmoista
tai siis mitä on muuttunut, siitä on niin kuin 20 vuotta, kun mä olin toimittajana silleen töissä, niin, niin siis maailma on muuttunut tosi paljon siitä. Siis ainakin missä määrin niin kuin ympäristökysymykset on nyt ihan eri tavalla niin kuin agendalla, ja sitäkään ei ole hirveän pitkä aika, mutta ei ne 2005 vielä ollut. Mä rupesin vähän 2008, kun rupesin opiskelemaan ympäristökestävyystiedettä, niin sitten rupesin katsomaan niin kuin uutisia vähän sen linssin niin kuin läpi. Ja silloin oli niin kuin semmoisia pieniä juttuja just kuivuudesta, oli niin kuin tulvia ja semmoista, mitä pystyi yhdistämään, mutta ei siinä niin kuin vielä, mitä mä nyt ainakaan silloin luin, niin siinä ei hirveästi puhuttu. Ei ne ollut niitä isoja juttuja, että oltaisiin oltu mitenkään hirveän huolissaan siitä, että tämä voisi olla joku yleisempi niin kuin, semmoinen. Niin, kyllähän se varmaan, kyllä se kai aika myöhään on tapahtunut. Tai jos nyt itse muistelen aikajanaa, niin varmaan 2019, kun tuli se 1,5 astetta raportti, ja silloin niin kuin vaalitkin käytiin aika paljon ilmastoteemalla, sekä kansallisesti että EU-vaalit taisi olla. Et se oli sellainen, ja no sitten tavallaan jos ajattelee sitä biodiversiteettipuolta, niin se nyt on tietysti, Koijärvi oli jo iso mediatapahtuma ja siitä eteenpäin, mutta ne tavallaan sitten taas niin luontokato sellaisena jotenkin globaalimpana, systeemisempänä ongelmana, niin se on tavallaan nyt tullut tässä vasta ehkä ihan parin viime vuoden aikana jotenkin media-agendalle. Joo, jos vielä jatkan vaan vähän tästä, niin no tavallaan se median vastuu, tai nyt niin kuin väitöskirjatutkijana, kun niin kuin tekee tämän aiheen parissa kestävyystieteen niin kuin aiheen parissa silleen niin kuin tutkimusta ja näin, niin, ja seuraa mediaa lukijana ja näin, niin vaan se, että mikä on median vastuu tässä ajassa, missä me eletään, että me oikeasti nähdään niin kuin ilmastonmuutoksen seurauksia. Että mulla ei ole mitään vastausta tähän, mutta semmoinen niin kuin retorinen kysymys. Ja jotenkin myös semmoinen, että ei ole ehkä olemassa semmoista neutraalia raportointia, niin kuin, että aina ottaa jonkun niin kuin tavallaan kannan, tai just se, että journalistit yrittää saada eri näkökulmia kuuluviin, mutta ei aina. Ja sitten voi myös olla semmoisia, niin että mitä me ei niin kuin nähdä, ja sitä harvoin nimitetään myöskään tai nimetä sitä, että mistä näkökulmasta katsotaan asioita. Ja esimerkiksi tämä niin kuin kasvukeskeisyys, ja että tosi monet asiat katsotaan niin kuin talouskasvu näkökulmasta. Ja sekin on näkökulma, ei se ole neutraali, mutta se on niin vallitseva meidän yhteiskunnassa, että sitä ei välttämättä niin kuin nähdä. Niin. Nyt mä väliin vaan taas tätä laajennan tätä perspektiiviä, kun hirveän helposti selvästi nyt puhutaan tämmöisestä, musta tuntuu tämmöinen niin kuin Hesari ja joku tämmöinen Helsinki-näkökulma tässä nyt. Vaan semmoinen, että mä viime vuonna tein tämmöisen kyselytutkimuksen suomalaisten medioiden päätoimittajille ja niiden suhdetta niin kuin kysyin innovatiivisuuteen, vähän en suoraan näin, vain ovelasti, että miten paljon ne käyttää aikaansa uusiin asioihin perehtymiseen. Ja yksi erityiskysymys siinä oli heidän suhtautumisensa kestävään kehitykseen ja sen tärkeyteen oman organisaation kannalta. Tulos on aika järkyttävä. Siis, että niin kuin, tuskin kukaan näki kestävän kehityksen kysymyksiä oman organisaation kannalta tärkeinä. Sitten kun mä tätä esimerkiksi aikakauslehtien päätoimittaja, ne yritti selitellä jotenkin sitä, että tämä vaan jotenkin, kyllä se jostain kertoo mun mielestä. Ja mun mielestä se näkyy meidän mediakentässä myös sitten. Ja taas Hesari pois lukien. Näin. Sieltä haluatko Petja vastata nopeasti vielä tähän? Ei mulla ehkä niin tuohon, mutta tuohon äskeiseen oli vaan sitä, että nyt katkesi kyllä vähän ajatus. Vitsi, mitä sä sanoitko? No se niin kuin talouskasvu on yksi. Niin joo, että median vastuu. Miten joku niin kuin näkökulma tavallaan, on samaa mieltä, että helposti joku näkökulma ajatellaan neutraalina, jos se on tarpeeksi laajasti jaettu ja toistettu. Ja sitten jos sitä haastetaan, niin se nähdään poliittisena. Et Suomihan varsinkin keskustelultaan sellaisen niin kuin yhden totuuden maa, ja mun mielestä se on nyt näkynyt tässä metsäkeskustelunkin muuttumisena, että tavallaan on nähty neutraalisena se, että metsää käsitellään lähinnä puukuutioina, varsinkin taloussivuilla, ja sitten kun mulla oli semmoinen luontokato-teemavuosikin tuossa pari vuotta sitten, jolloin niin kuin nimenomaan katsoin kaikkea niin kuin enemmän sit sen biodiversiteetin näkökulmasta, mikä on tavallaan aika jopa enemmän faktapohjasta kuin moni talousuutisointi, koska sehän on niin kuin konkreettista fyysistä todellisuutta, ja sulla on aikasarjoja tutkimuksia siitä, että miten vaikka eri lajien populaatiot kehittyy. Se on tietyllä tavalla paljon vähemmän mutua kuin monikaan talousuutisointi, mutta silti jotkut lukijat saattoi kokea sen, että tämä on nyt tosi poliittista, koska he ei ollut tottunut, että metsää katsottaisiin jotenkin niiden lajien näkökulmasta.
Hei, kysymys tähän. Mikä se haittaa, jos joku luulee, että se on poliittista, jos omasta mielestään tekee vain hyvää journalismia? No tietenkin se silleen se valitettavasti nykyajassa haittaa, että yksi meidän yhteiskunnan ilmiöhän on se, että monetkin poliittiset toimijat tavallaan elää sillä, että ne haluaa saada näyttämään mediat niin kuin sellaisina jonkun poliittisen mission kannattajina ja tekee sitä vastakkainasettelua ja se myöskin toimii. Sitten on paljon lukijoita, jotka tavallaan katsoo kaikkea uutisointia siitä näkökulmasta, että mikähän salajuoni täällä on taustalla ja mitä tällä yritetään ajaa. Ja sitten kun riittävän moni ihminen ajattelee niin sitten se media menettää uskottavuutensa ja sitähän nyt on tapahtunut monissa Euroopan maissa ja Yhdysvalloissa ja se on tapahtumassa myös Suomessa. Eikö me lähestytä tässä myös semmoiseen median vaaraan itsesensuurista? Tämä on hyvä, täältä tulee hyviä kysymyksiä. Selvästi niin. Toimittajia on paneelissa. Onko median itsesensuuri riski näissä, jos kaikki näkökulmat on kuitenkin jotenkin arvopohjaisia, kuka sen sitten valitsee, mikä on se oikea arvo siellä uutisoida. Ehkä kuitenkin liikutaan vähän eteenpäin tästä keskustelusta. Mielenkiintoista on, ja tätä voidaan käydä vielä tänään pitkälti iltapäivään. Jos puhutaan sit siitä, että miten niitä just eri näkökulmia tuotaisiin sinne, ja jos Tiina ja Toni, te tutkijoina haluatte esiintyä mediassa tai esiinnytte mediassa, niin koetteko te, että siinä on jonkunlainen riski, tai miten te koette sen roolin ottamisen tutkijana mediassa, jos esimerkiksi voisi seurata vihapuhetta tai jonkinlaista muita vaikutuksia siitä, että te olette esittelemässä erilaista näkökulmaa tähän diskurssiin, joka on vallassa yhteiskunnassa. Onko teillä tähän ajatuksia? No aina kun siis on julkisuudessa, niin tulee toki yhteydenottoja. Itse vetäydyin sosiaalisesta mediasta jo 15 vuotta sitten, ja mä luulen, että se on myös suojellut mua aika paljon siitä, että aika vähän tulee sitä vihapuhetta. Että se vaatii paljon enemmän jo kirjoittaa se sähköposti tai sitten soittaa. Joskus on niinkin käynyt, mutta sitten on jo juteltu pitkään ja vaihdeltu ajatuksia. Se on totta, että tutkijan ura saattaa vaarantua, jos on liian kriittinen. Itse on ollut taas jälleen kerran tosi erityisessä asemassa, että minulla puolisolla on hyvä niin kuin toimeentulotilanne ja mä oon pystynyt tekemään tätä tosi paljon niin kuin asiaa edellä tätä omaa tutkimuspolkuani, mutta mä ymmärrän tosi hyvin, että suurimmalla osalla se ei ole sillä tavalla. Eli mä ymmärrän tosi hyvin, että tutkijat on monesti varovaisia myös sen takia, että he kokee, että he edustavat tämän tärkeää asiaa, eli tiedettä. Ja siellä isojen väitteiden tuominen keskusteluun on aina riski, koska siinä on se aina falsifikaatio ja kaikki tämä, niin kuin me tiedetään, miten tiede kehittyy ja menee eteenpäin. Eli mä ymmärrän, että tutkijat on usein konservatiivisia ja välttää vetämästä niin kuin mutkia suoriksi. Eli se kuuluu siihen, miten tiedettä harjoitetaan, ja se ei taas sovi kauhean hyvin tähän tilanteeseen, missä pitäisi vaatia systeemistä muutosta nopeasti. Eli me ollaan hankalassa raossa senkin takia. Ja sitten mediassa on ihan sama tilanne. Heidän täytyy suhtautua tieteeseen samalla tavalla, mitä tiede on, eli vähän niin kuin sillä tavalla, että mitä absoluuttisia totuuksia ei ole siellä. Me eletään parhaimman tiedon mukaan, mutta sitten, että me vedetään siitä pitkälle meneviä poliittisia johtopäätöksiä, niin ollaan aina niin kuin jotenkin harmaalla alueella, eli tilanne on kyllä hankala. Tiina, haluatko sä vielä kommentoida, ja sitten lyhyt kommentti Marjalta siihen? Joo, anna mennä. Joo, no ei mulla ole hirveästi lisättävää. Musta toi oli hyvä semmoinen yleinen myös yleiseen tilanteeseen jotenkin. Ja oma kokemus on myös lyhyempi siitä, mutta mä jotenkin myös haluaisin painottaa sitä, että nyt myös peräänkuulutetaan uusia ratkaisumalleja ja niin kuin transformatiivista muutosta ja näin niin kuin kansainvälisissä raporteissa ja näin. Ja mä koen myös, tai mä oon kokenut kyllä, että tuo esille vaikkapa kohtuutta ja mihin kuuluu myös talouskasvukritiikki ja näin, mikä on sinänsä radikaalia, niin mä oon kokenut, että se on myöskin, että se myös saa tukea ja että vihdoin puhutaan myös näistä asioista, vaikka se ei kuulu ihan siinä niin kuin välttämättä ihan valtavirta, tai niin kuin jos katsoo suurin osa uutisista vaikkapa, jotka on kuitenkin semmoisia nopeatempoisia ja aika lyhyitä. Mun mielestä talous on hyvä esimerkki siitä, että se on hyvin monimutkainen aihe, että sitä on vaikea toimittajienkin ottaa haltuun. Mutta niin kuin sä sanoit, esimerkiksi tieteen puolella, siellä on hirvittävän paljon uudenlaista teoriapohjaa ja ajattelua. Ja esimerkiksi sen tuomista keskusteluun, sitä voitaisiin tehdä
paljon enemmän ja haastaa esimerkiksi juuri tämä talouskasvuajattelu. Siellä on kaikki Kate Raworthin, sä viittasit tämmöisiin donitsitalouksiin ja sitten on paljon hienoa ajattelua. Että kyllä tieteen puoleltakin saataisiin nostettua paljon enemmän. Et nyt voin katsoa peille, että me journalistit voitaisiin enemmän ja kyllä mun mielestä tutkijatkin voi olla rohkeampia. Kiitos. Rohkeutta tutkijoille. Yes. Mennään vielä myöhemmin just niihin ratkaisuihin, mutta mulla olisi vielä toimittajille tässä kysymys. Me ollaan vähän puhuttu siitä, että nämä nyt on tosi sektoroituneita, nämä eri aihealueet, ja Petja sanoikin tuossa jo, että ei ne ehkä ole niin sektoroituneita, että kyllä se ympäristö näkyy jo muussakin toimituksessa tai journalismissa, mutta me mietittiin sitä kovasti, että mikä tämä syy on sille, että eri asioita, niin kuin talous ja politiikka ja hyvinvointi ja ympäristö, niin miksi ne teemat on niin erillistyneitä, minkä takia kestävyys ei läpileikkaa, miksi se tuntuu niin haastavalta, että me voitaisiin nähdä jotenkin kokonaisvaltaisesti niin kuin tämä kestävyyskriisi kaiken taustalla. Osaatteko te kommentoida tai sanoa tähän jotain? No varmaan tuo osastojako tulee jo niin kuin median historiasta ja sanomalehden historiasta, että on pantu niitä eri sivustoja. Ja vaikka nykyään kun ihmiset tukee jotain mobiilisovellusta tai nettiin, niin ei ne varmasti ajattele ensimmäisenä, että minkä osaston juttu tämä on, vaan mutta se on vähän niin kuin toimitusten sisällekin tullut sitä kautta ne semmoiset siilot, mitkä voi olla vähän vanha-aikaisiakin. Mutta no sitten on isompi kysymys, että miksi se ei vielä enempää näy kaikessa. No varmaan yksi yksinkertainen vastaus voi liittyä myöskin niin kuin ihmisten osaamiseen, että jos on tosi pitkään tottunut kirjoittaa vaikka pörssiyhtiöistä niin kuin tavallaan siltä pohjalta, että katsoo sitä niiden tasetta ja niitä perinteisiä tunnuslukuja, niin sitten se voikin tuntua aika uudelta ottaa siihen jotain muuta mukaan. Vaikka nyt niihin tunnuslukuihinkin kyllä ehdotetaan asioita, jotka liittyy ympäristöön, että sieltä se varmaan pikkuhiljaa tulee, mutta kyllä mä luulen, että se niin kuin liittyy myöskin niin kuin siihen toimittajien osaamiseen ja tietopohjaan, mutta Kyllä se on semmoinen asia, mitä voi myöskin journalistisesti johtaa. Että nyt vaikka Hesarissa, kun vähän päätettiin pikkusen enemmän panostaa ympäristöön, ja mullakin oli se teemavuosi näin, niin olin huomaavina niin, että moni muukin sitten vähän niin kuin innostui ja otti niitä ympäristönäkökulmia enemmän siihen uutisointiinsa, että siitä tulikin tavallaan jotenkin uskottavampaa ja yleisemmin hyväksyttyä niin kuin suuntautua siihen muidenkin kuin ylhäältä. Kyllähän niin kuin toimituksetkin on kuitenkin aika hierarkkisia organisaatioita, että kyllä sitä pystyy ylhäältä päin johtaa tällaista muutosta, jos halutaan. Joo, mä varmaan sanoin, että iso kysymys on tämä ammatillinen osaaminen. Siinähän pitää olla sillain niin kuin vähän reilu, että sehän on tosi haasteellista ottaa esimerkiksi pitäisi niin kuin taloudessa ymmärtää aika paljon. Sun pitäisi perustalous ja sitten ottaa nämä kaikki kestävyysteemat, että se on yksi iso haaste, että se kenttä on niin laaja. Ja sitten varmaan yksi, mihinkä mä viittasin just äsken siihen, että tämä kestävyys- ja ympäristöasiat otettaisiin esille, sille pitäisi tulla tukea siitä organisaatiosta. Ja jos siellä on niin kuin jollain tavalla, niitä ei nähdä tämmöisinä eturivin asioina, niitä ei oteta esille, siinä on yksi syy. Ja sitten miksi on siiloutunut ja yksittäisiä, varmaan juuri tämä, että koska ei ole niin coolia olla kestävyystoimittaja tai ympäristötoimittaja kuin vaikka taloustoimittaja. Sano entinen taloustoimittaja Kauppalehdestä. Nykyään voi olla, mutta toivottavasti mä toivoisin, että olisi. Sanotaan, että mä toivoisin, että olisi, mutta en usko, että on tällä hetkellä. Et siinä on paljon tämmöisiä. Ja sitten voi olla semmoinen yksi asia, mikä voi estää esimerkiksi kirjoittamista, on pelko. Kun puhuttiin täällä, että tutkijat puhuu sitä, että miten pelkää sitä somekohtelua. Kyllähän tästä mediasta on paljon näyttöä, että ruvetaan maalittamaan tai sitten ruvetaan ympäristöä. Sitten mä kirjoitan itse blogeja jostain kestävään kehitykseen, niin ne herättää kaikista eniten semmoista roskaintohimoa. Siis semmoisia kommentteja, että no onneksi ne voi heti katsoa, mutta mistään muusta aiheesta ei tule niin paljon asiatonta kuin mikä liittyy tämmöisiin teemoihin. Mä väitän, että tämmöiset asiat, niin kuin inhimilliset asiat pitää myös niin kuin vähän siinä, että ei sitä kauhean mielellään lähde syventämään sitä ammattitaitoa ja osaamista. Että sitä ei pidä jättää vain yksilöiden varaan. Eli se on aika yksilöistä riippuvaa tällä hetkellä, mutta sen pitäisi ehkä olla enemmän rakenteellisempaa. Hei, ruvetaanpa puhumaan kohta ratkaisusta vielä. Me ollaan jo liipattu monia ideoita ja kysymyksiä, mitä on vielä tulossa, mutta ennen kuin tehdään sen, me ollaan istuttu jo aika kauan täällä, niin mä ajattelin kysyä yleisöltä, ja jotka sanoo kyllä tähän kysymykseen, niin nouskaa seisomaan, jos pystytte. Saa myös istua. Vähän pientä verryttelyä tähän väliin, että kuinka moni teistä yleisössä lukisi enemmän ekokriisiin tai kestävyysaiheisiin liittyviä uutisia?
Voitko jo nousta seisomaan, jos lukisit niitä? Tämä on helppo juttu. No niin, täällä oli aiheesta kiinnostuneita ihmisiä. Kiitos kaikille. Joo. Shokkiuutinen, että me ollaan saatu tänne samanhenkistä porukkaa. No niin, me puhuttiin tässä justiinsa jo tästä tutkijoiden rohkeudesta ja muistakin asioista, mutta me tutkijat, meillähän on ongelma, että me tuotetaan tietoa ja sitä on vaikea saada yhteiskuntaan, vai mitä useinkin. On vaikea kommunikoida asioista, jotka on tosi monimutkaisia, yhteenlinkittyneitä, systeemisiä ja myöskin sitä, että kestävyydestäkin on eri näkökulmia tutkijamaailman sisällä. Että ei ole mitään ehkä niin yksinäistä viestiä välttämättä, kun ruvetaan puhumaan vaikka ratkaisuista kestävyyskriisiin. Ja tutkimus samaan aikaan etenee koko ajan, niin onko kuka teistä, jos joku haluaa kommentoida tätä, niin miten tietotasoa päivitettäisiin medioille ja toimittajille, ja mikä on sen rooli, tutkijoiden rooli tässä, niin että se tieto ei jäisi vain yliopistoon? Tuleeko siitä hyviä ideoita? Mä voin nyt sanoa vaan sen, mä puhun liikaa, tiedän kyllä. Niin just aloitan tutkijan hatun päähän, niin mä tein tämän tutkimuksen, minkä mä mainitsin. Ja siinä kun mä oon tutkija, mutta tietysti mulla on etua, kun mä oon myös mediaihminen. Mä hyvin aktiivisesti otin yhteyttä joka suuntaan. Ja mä oon nyt saanut se jo journalistiin, Suomen lehdistöön, yhteen paneeliin, yhteen webinaariin ja esille. Että kyllä mun mielestä pitää olla aktiivinen ja uskoa ja pyrkiä sanottaa sitä sillä tavalla. Siis aina siinä mä oon asiakaslähtönyt, mietin, että mikä siinä on sellainen kärki, että se voisi kiinnostaa sitten niitä lukijoita. Mä oon itse ollut Tampereen teknisessä yliopistossa jossain vaiheessa viestintäpäällikkö, ja mun homma oli väitöskirjojen lehdistötiedotteita kirjoittaa niin kuin uusiksi. Ja paras kohteliaisuus on saanut yhdeltä kaverilta, joka oli kauhean kiukkunen etukäteen, kun mä koskin hänen tiedotteeseensa. Sitten se soitti mulle jälkeen, että hei, kerrankin äiti soitti mulle ja sanoi, että kerrankin se ymmärtää, mitä mä teen. Ja mä olin silloin, yes! Onko muita kommentteja? Miten tietotason päivitys Niin, siis ehkä tämä liittyy ensinnäkin siihen, että se kestävyystutkimus on niin fragmentoitunutta. Meillä on ihan samanlaiset niin kuin poliittiset ongelmat kuin mediassa liittyy tähän eri sektoreihin, osastoihin ja tähän näin. Et ei, niin kuin, me ollaan ihan samassa pulassa tavallaan, että jotkut tutkii taloutta, jotkut tutkii luonnontieteet, jotkut tutkii valtaa. Jotkut tuki ilmastonmuutosta ja niin päin pois. Et se on hyvin hajaantunut pieniin siiloihin, se kestävyystutkimus myös. Sitten meillä on semmoisia valtavia kansainvälisiä raportteja, jotka menee niinku poliittisen myllyn läpi käytännössä, eikä me tiedetä, miten se, niinku, millainen suodatus siitä tulee. Ja me tiedetään, että IPCC-raportit on tosi konservatiivisia verrattuna niinku moniin tutkijoihin, niiden löydöksiin. Ja niinku, nämä massiiviset ongelmat on ihan samat meidän kentällä. Ja sitten sieltä pitäisi vielä suodattaa just sellaisia raportteja, jotka ihmiset ymmärtäisi. Ja sitten ymmärtäisi vielä sen, että miten ne liittyy heihin elämään ja minkälaisia päätöksiä meidän pitäisi tehdä. Eli kyllä tämä niinku on niin valtavan hankala tilanne jo, että ei ole silleen ihme, ettei tutkijoiden ääni kuulu välttämättä niin paljon, ja sitten taas, että media on yhtä lailla helisemässä tässä, että mitä kaikkea siitä niinku valtavasta tutkimusmassasta pitäisi suodattaa. Ehkä silleen voi ajatella, että kuitenkin tämä kulutuksen vähentäminen olisi niin iso teema, ja se on kuitenkin ihmisiä lähellekin tuleva teema, se kuluttaminen, niin aika vähänhän toisaalta on just näkynyt ihan kestävyystutkijoita siitä puhumassa tuolla aamu-tv-sohvilla tai missään, että ja heitä kuitenkin Suomessa on, että ehkä siinä sitten on parantamisen varaa, mutta tälleen median näkökulmasta niin ihan jo se, että on niin kuin omat tutkimuskiinnostukset selkeästi laitettuna ja puhelinnumeroja siihen puhelimeen vastaan ja osaa puhua suht ymmärrettävästi eikä halua sitten sitaatteja tarkistaessaan kirjoittaa koko juttu uusiksi, niin sitten tavallaan, että Suomen mediahan toimii silleen, että sitten niitä samoja tyyppejä pyydetään, varsinkin televisio ja radio, jos tiedetään, että joku tyyppi on hyvä ja se suostuu ja se osaa tiivistää, sitten se pyydetään aina uudestaan ja uudestaan, että siksi meillä on Hannu Juusola aina Lähi-idästä ja on Mika Aaltoila oli jossain vaiheessa ennen kuin rupesi presidenttiehdokkaaksi. Kyllä se tietyt samat, mutta ehkä nyt sitten kestävyystutkimuksesta ei ole vielä sellaista tullut, mutta varmasti tulee. Joo. Voinko mä tähän väliin sanoa ihan nopeasti, kun me tehtiin tuolla Helsingin yliopiston kestävyystieteen instituutissa itse asiassa pieni ratkaisu tähän ongelmaan, mitä sä äsken kuvasit. Meillä on nyt meidän nettisivuilla semmoinen Find a Sustainability Expert-lista, jolta löytyy yli 50 kestävyysaiheiden parissa
työskentelevää tutkijaa, ja siellä on jokaisen kohdalla avainsanat löytyy heidän alla, ja puhelinnumerot ja sähköpostit, että sieltä saa helposti otettua yhteyttä, niin tätä sanaa voi levittää tästä kyseisestä listasta fiksulta, hyvä. kollegoille. Sitten mulle on aivan loistavasti. Oli ihan tämmöinen jatkoajatus. Mä oon itse nyt tehnyt juttuja joidenkin, silloin kun en yritä tehdä tiukkaa uutisjournalismia, eli saada jotain kiinni jostain, vaan tietyllä tavalla yrittää jotain asiaa avata, niin musta on hyvä tapa on tehdä juttua yhdessä tietyllä tavalla. Et voi ensin keskustella, sitten tehdä semmoisen versio, mutta se ei ole niinku semmoinen vaan kommentti, vaan työstöversio. Ja tätä on monet kiittänyt, että se on niinku hyvä tapa, koska samalla mä itse avaan sitä, että miten mä journalistina teen työtä. Ja silti mä koko ajan sanon, että mä haluan, että tämä sun asiasta tulee tähän oikein esille. Mutta tämä vaatii aikaa, ja sehän on yksi haaste, mikä on nyt sit mediassa, että on aikaa tehdä asioita. Että sitä ei ole liikaa. No mä en kyllä itse ikinä ajattelisi, että mikä mun juttu on, mikä yhteistyö, ei kaupallinen yhteistyö, mutta ei kyllä mikään muukaan yhteistyö, mutta ehkä me ajatellaan tuossa vähän eri tavalla. Joo, mutta toi just, että on aikaa keskustella. Mä uskon myös vahvasti siihen jotenkin, kun on sekä tämä journalistitausta että nyt teen tutkimusta ja näin, niin jotenkin, että on aikaa puhua ja myös tavallaan tutkijan tajuta ehkä, että mikä tässä on, niin kuin, mikä tässä voisi olla uutisarvoa ja näin, koska siis ne on aika ääripäitä jotenkin, että tutkimusta tehdään pitkään ja mennään yksityiskohtiin ja välillä aika yhdestä hyvin tietystä asiasta, ja sitten journalistiikka on hyvin nopeatempoista, ei aina, mutta usein, ja niin kun sit siinä vähän paremmin ehkä pystytään kytkemään, ja välillä halutaankin puhua vähän laajemmasta kuvasta. No ei se ihan aina, ei se ole näin mustavalkoista, mutta kuitenkin niin ne siis eri tempoiset, ne on hyvin niin kuin ainakin näin. Mutta joo, just semmoinen niin kuin keskustelu, ehkä aika on myös semmoinen, että ihmisillä on nykyään entistä vaan ollaan kiireellisempiä ja näin, niin. Mutta just niiden juttujen kaivaminen voisin kuvitella, että tutkijat ei ehkä aina itse tunnista, että okei, että siinä voisi olla uutisarvoa ja että siitä kannattaisi kertoa ilman, että tietää jo kaiken ja loppuraportti on kirjoitettu ja kaikki tämmöinen, niin ehkä just keskustelua. Onkohan se, kun sitä pohtii monta vuotta sitä aihetta, niin tuntuu, että siinä ei ole mitään uutisarvoa ja sitten on jo kyllästynyt lopuksi, että ei tästä kukaan enää halua kuulla. Niin. Nyt jos unelmamaailmassa eläisitte unelma-uutishuoneessa mediakentässä, millaisesta kestävyysuutisointia haluaisitte nähdä? Mitä sinne pitäisi tuoda ja millaisen kertomuksen, mitä media kertoo maailmasta, niin pitäisi olla, että tämä kestävyysmurros voisi toteutua? Iso kysymys. No varmaan ainakin mä ajattelen, että jotta tästä nyt niinku selvitään ja kestävyysmurros voi tapahtua, niin se vaatii niinku sellaista just tosi syvällistä kulttuurista murrosta ja tavallaan oikeastaan murrosta ihan siinä, että minkälaista elämää me tavoitellaan ja halutaan ja mitä pidetään coolina ja näin poispäin. Ja ehkä sit monilla ihmisillä voi edelleen olla se käsitys kaikesta tästä kestävämmästä elämästä, että se on paluuta johonkin tosi huonoa ja perunakuoppaa. Ja on se varmaan oikeastikin tarkoittaa materiaalisesti joiltain osin vähemmän rikasta elämää, mutta kuitenkin toisaalta se voi tarkoittaa tosi paljon mielekkäämpääkin elämää monella tavalla. Et varmaan yksi vastaus tuohon, että jos pystyy jotenkin riittävän konkreettisesti kuvaamaan sitä tulevaisuutta, että millaista se olisi. Ja tavallaan sitä lähellä olevaa, että ihmiset ei usein myöskään kiinnostu sellaisesta, joka on jotenkin tosi kaukana, jota joutuu hirveästi kuvittelemaan, mutta ihan niin kuin tässä lähitulevaisuudessakin, että okei, jos me mennään nyt jossain vähempään kuluttamiseen tai jotenkin vihreämpiin ratkaisuihin, että mitä se nyt tässä niin kuin sitten tarkoittaa, se olisiko se nyt niin kamalaa, että jotenkin sen niin kuin tulevaisuuden kuvan konkretisoiminen voi olla ainakin yksi vastaus. Ja se on varmaan jotenkin, että pystyisi kääntämään se, että kestävässä elämässä voi kukoistaa, että se ei ole kärsimystä, vaan se on niin kuin kukoistamista. Ja sitten mä ehkä haluaisin sen sanoa, mä toivoisin niin työskentelyn tapana, mikä tuli, kun mä oon viisaiden ystäväni Kirsi Brykin kanssa keskustellut tässä etukäteen, niin sitä, että kun tajusin sen, että maailma on monimutkainen ja nämä kestävyysasiat on niin tosi monimutkaiset, että miten me paremmin voitaisiin ratkaisua uutisoida niistä, niin tietyllä tavalla enemmän ehkä muuttaa työskentelytapaa toimituksissakin tiimityöskentelyksi, että niin kuin politiikan, talouden niin kuin toimituksia ja sitten semmoista, jotka on erikoistunut kestävyysasioihin, voisivat tehdä enemmän yhteistyötä. Että se ei ole niin paljon yksilösuoritus, se on menossa vähän siihen kohtaan, mutta vielä enemmän, että journalistit eivät olisi yksittäisiä taiteilijoita, vaan tämmöisiä tiimityöntekijöitä.
Tiina ja Toni, mitä ajatuksia teillä on tästä? Minkä Kumpi ensin? minä ensin. Mä tykkäsin noista, mitä te sanoitte. Mun mielestä moderni elämä ei ole hyvä. Kaikilla on koko ajan kiire, pitää tehdä koko ajan lisää. Meidän elämä perustuu käytännössä siihen, että me tehdään enemmän joka vuosi. Millainen asia se on antaa meidän lapsille, missä mikä ei ikinä riitä, lisää tuottavuutta jatkuvasti. Mä saan toivoa siitä, että asiat ei ole tällä tavalla tulevaisuudessa. Ja mulle se hyvä elämä tarkoittaa just, että mulla olisi vaikka aikaa mun läheisille. Eikä mun tarvitsisi koko ajan pelätä, että mä hukun, jos mä ui jotenkin nopeammin. Mitä jos mä uisin vaan sillä, että mä pysyisin pinnalla? Ja se on muista se tavallaan, mikä voi jollain tavalla olla se ihmisille se herättelevä asia. Että mitä jos mulla olisikin aikaa, mitä jos se vaihtoehtoinen elämäntyyli olisikin sellainen, missä me tehtäisiin se, mikä on tarpeeksi, eikä vaan se, että meillä on se ajatus, että me pitää koko ajan tehdä enemmän ja olla tuottavampia. Ja se on mielestäni se avain myös semmoiseen journalismiin, missä myös voi olla, että toimittajatkin pysyisivät paremmin järjessään, samoin kuin me tutkijat, että meillä olisi koko ajan se paine, että pitää julkaista, tai sitten tulee mono, tai sitten pitää saada enemmän lukijoita tai enemmän seuraajia, tai tulee mono. Eli tämä paine koko ajan tehostaa näkyy joka paikassa, ja se tavallaan se vaihtoehtoinen viesti voisi olla just se toivoa antava, ja se, että se voisi jonkunlainen polku siihen hyvään elämään, niin ehkä sellaisia tarinoita voisi olla enemmän. Joo, mä kyllä komppaan, että no just tämä hyvä elämä, että planeetan rajoissa eläminen, se voi tarkoittaa parempaa elämää. Ja sitten on myös semmoinen jotenkin, että miten me ymmärretään ihmisinä meidän omaa toimintaa, että me yritetään luoda hyvinvointia, mutta sitten meidän kulttuurissa ja monessa muussakin niin ylikulutetaan. Ja sitten kun me tehdään se, eli ylikuluttamalla yritetään luoda hyvinvointia, ja ylikuluttamalla me myös me syödään tai me vahingoitetaan sitä perustaa tavallaan, että me ollaan täysin riippuvaisia ympäröivästä luonnosta. Että täällä on joku tämmöinen, että se linkki meidän ihmisten ja muun luonnon välillä, se on katkennut tai jotain. Mutta just se, että me ymmärrettäisiin itsemme osana luontoa, että täällä on joku tämmöinen, joka ei oikein toimi, ja ehkä me eletään nyt semmoista murrosvaihetta jossain mielessä, että vanha kertomus on ollut se, että jatkuva kasvu on mahdollinen, ja se tuo meille parempaa elämää, ja se on mahdollista koko ajan enemmän. Mutta nyt me ruvetaan näkemään, että tämä tarina ei toimi. Että meillä on ilmastonmuutos ja luontokato. Joo, eli paradigmaa muuttamaan. Niin, ehkä tuohon vielä menee vähän filosofiseksi, mutta eikö se ole vähän modernin yhteiskunnan määritelmäkin suorastaan, että siinä ihmiset on nimenomaan erotettu niistä oman työn tuloksista ja toisaalta se myöskin sen oman henkiin jäämisen edellytyksistä, mikä on tavallaan tehokasta ja kivaa, mutta ehkä myöskin on osaltaan synnyttänyt sitä vieraantumista ja psyykkistä pahoinvointia, mitä nyt on, että ei se välttämättä olisi paha asia, jos siinä otettaisiin joku askel niin kuin takaisinpäin tai toiseen suuntaan. Ja toimittajat voi varmasti tehdä myös paljon siinä, että minkälaisia sanavalintoja käyttää siinä, että miten erotetaan vaikka luonto ja ihminen toisistaan, että nähtäisiin jotenkin enemmän se niin kuin, että olemme yhtä luonnon kanssa. Mutta me voitaisiin vielä vähän palata siihen klikkiotsikkokulttuurin teemaan, mitä sivuttiin jo tuossa alussa pikkasen, niin kiinnostaako yleisöä yleisesti syväluotaavampi ja moniäänisempi uutisointi? Ja jos ei, niin miten sit saada yleisö kiinnostumaan näistä teemoista? Ja sitten musta on tosi kiinnostavaa vielä se, että miten te koette, että onko edes lopulta eettistä, että nämä klikkiotsikot ohjaa niin paljon nykyään toimittajien työtä? No, joo. Mä oon tehnyt väitöskirjankin verkkomedian mittaamisesta vuonna 2008 jo. Mä oon sitä mieltä, että ihan liikaa edelleen mediat luottaa tähän niin kuin kävijätilastointiin, vaikka se on nyt kehittynyt hirveän paljon, hienovireisemmin ymmärretään, mutta se on jollain tavalla monen toimituksen keskustelun ytimessä edelleen. Ja sitten kuitenkin ollaan aina kiinnostuneita siitä, että kuinka paljon kävijöitä. Sillä ei vaan voi mitään. Se on jotenkin sitä kauhean tietoista saada pois ja tiettyyn mittakaavaan asti varmaan hyvä, mutta tiedän esimerkiksi yksi iso merkittävä suomalainen sähköinen media, niin siellä yksi johdon henkilö mulle sanoi, että minkä takia ei ole enempää ympäristöteemaisia, että kun he yrittää, mutta kun niillä ei ole lukijoita. Eli siellä katsotaan tosi paljon sitä määrää, että
musta se pitäisi kyetä jotenkin monipuolisemmin näkeen sitä. Miten saada yleisö kiinnostumaan ympäristöaiheista, lukemaan niitä? Onko siihen jotain ideoita? Ei siihen mitään varmaan yhtä reseptiä, kun kysyit, että haluuko syväluotaavampaa. Kyllähän ihmiset haluaa varmaan niin kuin tosi monenlaista, että ei voi sanoa mitään yhtä juttutyyppiä, että haluaa uutista ja haluaa sitten varmaan pidempääkin muotoa, mutta no yksi on varmaan se, mitä jo aikaisemmin tuotiin, että miten aina yhdistää se siihen ihmisten omaan kokemusmaailmaan, että se ei tipaha jostain ihan taivaalta tai jää liian abstraktiksi, että mennään niin kuin ihmisten lähelle. Ei se aina tarvitse olla niin kuin arkistakaan, mutta joku yhteys siihen ihmisen omaan elämään usein kuitenkin täytyy löytää, jotta se oikeasti haluaa sen jutun lukea. Ja mä veikkaan, että aika moni semmoinenkin ihminen, joka ehkä jossain ääneen jopa vaatii lisää ympäristöjournalismia rakenteista tai jostain muusta, niin ei silti välttämättä itsekään lue niitä juttuja sitten ihan oikeasti. Joo, mutta sehän on niin kuin journalismin perusduuni tehdä monimutkaisista aiheista kiinnostavia, että ei siinä sinänsä mitään. Mutta ehkä vielä tuosta tuli mieleen niin kuin viime vaalit, että silloinhan oli aika iso yritys, että mekin järjestettiin niin kuin erikseen ympäristövaalitentti ja kaikin puolin niin kuin kyllä koitettiin saada sitä keskustelua, mutta siinä oikeastaan, miksi niistä ei sitten tullut samalla tavalla ilmasto- tai ympäristövaalit kuin 2019, niin mun mielestä kyllä osittain ongelmassa muodostui myöskin se, että poliittisilla puolueilla ei oikein ollut mitään uusia avauksia siihen, niin sellaista, mistä olisi voitu keskustella. Ja ehkä sitten taas kansalaisetkin oli sitten muissa aatoksissa, sähkölaskuissa ja muissa, jotka toki nekin liittyy monellakin tavalla tähän, mutta niin, me toimitaan siinä isommassa yhteiskunnan kontekstissa. Medialla on paljon valtaa, mutta joskus niin kuin se vastavirtaauiminen ei sitten onnistu. Ja jos mä vielä vähän laajennan sitä, kun mainitsin aikaisemmin nämä hyvän tulevaisuuden aamukahvit, niin yksi ratkaisuhan on miettiä toisella kysymyksiin, että miten tavoittaa, miettiä uudenlaisia tapoja. Ja minkä takia tämä meidän aamukahvit esimerkiksi, joka käsittelee teemoja, saanut sen 400 satoja ihmisiä, mikä yleensä tämmöiset webinaarit ei saa. Et me oivallettiin tämmöinen, että me tehdään se aamukahvityyppisesti. Ihmiset haluavat aamulla ottaa rennosti. Se keskustelu se on hyvin erityyppinen kuin peruswebinaari. Me koko ajan mietitään, että mikä on semmoinen, että ihmisten on helppo tulla, että ne kokee. Se on jutustelua. Me ei tehdä siihen niin kuin tiukkaa sapluunaa. Se on vähän tämmöinen niin kuin etenee. Ja meillä on tietty jotkut asiat, mitkä me halutaan siellä tapahtuva, mutta se on hyvin semmoinen tunnelmaltansa toisenlainen. Ja me ollaan huomattu, me kokeiltiin konseptia ja se toimii. Eli tätä se pitää olla. Niin, ehkä tuohon vielä konkreettisempana vastauksena, siis, että kyllähän ihmisiä kiinnostaa kuluttaminen todella paljon. Ja jos se nyt on yksi isompia ratkaisuja, on nimenomaan se kuluttamisen vähentäminen. Siis kyllä vaikka esimerkiksi niin kuin vaatetusta tai että miten pukeutuu jotenkin eettisemmin tai ostaa täällä ostamatta vaatteita, niin kyllä ne jutut kiinnostaa. Että tavallaan kyllähän tässä voi mennä tuollaisten aiheiden kautta, jotka varmasti kiinnostaa ja laajentaa siitä sitten siihen järjestelmätasoon. Niinpä. Ja mä uskon ainakin, että se kohtuuden näkökulma voi tosi paljon resonoida myös tosi monille ja semmoinen niinku just sen tehokkuusajattelun vastakohta ja hiljentäminen ja hidastaminen. Se on ainakin varmaan silleen koskee melkein kaikkia, jotka on työelämässä. Aletaan pikkuhiljaa tulla viimeisiin kysymyksiin, mutta ei ihan vielä kuitenkaan lopeteta. Nyt Tina ja Toni tutkijoina, mitä te sanoisitte toimittajille? Että onko teillä jotain konkreettisia esimerkkejä tai neuvoja, jossa pääsette neuvomaan nyt ristikkäin, että miten toimittajat voisivat tukea moniäänisempää, järjestelmätasoa ymmärtävämpää uutisointia jo tutkijan perspektiivistä? En mä nyt lähde tässä kellekään mitenkään kertomaan, miten niiden pitää niitä työtä tehdä, mutta siis mä sanoisin ehkä enemmän sit tutkijapuolelta, niin meillä on vielä pitkä matka siihen, että me pystyttäisiin niin jotenkin systemaattisesti popularisoimaan niitä juttuja, mitä me tehdään. Siinä on paljon tekemistä, että me pystytään välittämään asiat sillä tavalla, että me itse ensinnäkin ymmärretään se ja sitten muutkin ymmärtää. Ja sitten ehkä just mitä mun mielestä on hienoa, että Helsusissa on tehty viime aikoina, on tehty se havainto, että jos me halutaan saada näitä juttuja järjestelmällisemmin esille, niin meidän täytyy ensinnäkin tehdä niitä ja sitten, että meidän pitää muodostaa suhteita toimittajiin. Kyllä se lähtee tässä pienessä maassa aika lailla siitä, että me tunnetaan toisemme kädestä päivää ja sitten, että hei, mulla olisi tällainen juttu, tiedätkö sinä tai onko sulla joku kollega, jolle tätä voisi niin kuin tarjota. Että kyllä se, siinä on paljon tekemistä niin kuin tiedeviestinnän puolelta, tutkijoiden puolelta. Tutkijoille puhut nyt. Joo, siis kyllä, koska siis media on niinku tavallaan valmis, silloin ne kanavat siellä, että he tarvitsevat sitä inputtia ja me voidaan siinä auttaa, mutta me ollaan oltu aika huonoja siinä, musta tuntuu tähän asti. Tiina.
Mikä oli kysymys? Voitko sä toistaa? Mitäs toimittajien pitäisi tehdä siinä sun mielestä, että saataisiin moniäänisempää kestävyysuutisointia aikaiseksi? Niin, hyvä kysymys. Ei mullakaan mitään niin kuin valmiita neuvoja varmaan ole, mutta en mä tiedä. Jotain ajatuksia, että antaa näkyvyyttä ihmisille, jotka vaikkapa elää kestävämmin, vaikka se on vähän ehkä marginaalissa. Että koska siis jos tämä mainstream elämäntapa on keskimäärin hyvin siis ei kestävä, niin sitten että mistä löytää niitä sitten tavallaan vaihtoehtoja. Ja sille niin kuin, että ratkaisukeskeisesti kertoo, että siis myös puhuu tietenkin näistä haasteista ja näin ja tavallaan, että minkä takia tekee tiettyjä valintoja, mutta kuitenkin silleen ehkä voi niin kuin näyttää niitä vaihtoehtoja, mitä on, ja ei vaan niin kuin kulutuksella. Siis kohtuus voi olla ihan semmoinen yhteiskunnan johtotähti, joka koskee sekä kulutusta että tuotantoa, että niin kuin päätöksentekoa ja kaikkea. Et sen voi nähdä semmoisena niin kuin, semmoisena periaatteena, johtotähtenä ja periaatteena se kohtuus. Ja joo, sitten on myös, löytyyhän niin kuin esimerkkejä myös yritysten puolella, jotka toimii niin kuin eri tavoin ja ehkä pienemmässä skaalassa ja näin poispäin. Mutta ehkä silleen jotenkin ajattelen, että semmoinen positiivisen kuvan välittäminen on ehkä tärkeää samalla, kun myös pitää tunnistaa ne hankalat kohdat, mutta joku tämmöinen niin kuin. Kyllä. Hei, mä haluan tuohon jatkaa. Mä sanon meille itsellemme medialle, minkä mutta aikaisemmin jo sanoa, on se, että itse asiassa välttää semmoisia vastakkainasetteluja, mitä hirveän helposti tulee tämmöisessä ympäristökysymyksessä, puolesta vastaan musta-valkoinen, niin niistä mekin päästäisiin pois, että sitä on vielä. No hei, sitten meillä olisi tämä sama kysymys toisinpäin, eli toimittajat, voiko tutkija tehdä nyt jotain tälle asialle, josta me ollaan tästä keskusteltu, ja olisiko teillä jotain konkreettisia esimerkkejä antaa täällä oleville tutkijoille, että mitä voisi tehdä? No tässä tuli jo paljon vinkkejä ja toi kuulosti hyvältä, että teillä on tuollainen helposti haettava asiantuntijapankki ja kaikkea, mutta ehkä vielä yhtenä lisänä, mitä ei ole vielä mainittu, niin tutkijat tai tutkimusorganisaatiot voi joskus myöskin ajatella sitä kautta, että ei pelkästään, että viestii aina silloin, kun se oma tutkimus just valmistuu ja on itselle ajankohtainen, vaan enemmänkin seurata sitä aikaa. Ja onko tässä ajassa nyt joku semmoinen keskustelu, mikä on tavallaan päällä ja mihin mä voisin jotain kontribuoida, koska yleisöt toimii oikeastaan enemmän niin, että aina on jollekin tietylle aiheelle kerrallaan on niin kuin se momentum, mistä ihmiset on kiinnostuneita silloin. Että jos yksinkertainen esimerkki, että kahvin hinta pomppaa yhtäkkiä, niin ehkä teillä on joku kestävyystutkija, joka osaa kertoa, että mitä kaikkea siellä takana sitten olikaan ja mihin kaikkeen se liittyy. Et hyödyntää tavallaan sitä, että missä ihmisten silmät jo valmiiksi on. Toivottavasti kaikki tutkijat tekee täällä muistiinpanoja. Ja sitten vielä oikeastaan kyllä tutkijoille sitä ihan sieltä Tampereen ajoista lähtien, että pitää ottaa etäisyyttä siihen omaan tutkimukseensa ja nähdä, mikä siellä voisi olla arvokasta. Ja sitten toinen, mikä on tosi vaikea tutkijoille, ottaa joku yksi juttu sieltä, koska siinä on kaikki ja kaikki liittyy toisiinsa. Et tietyllä tavalla poimia sieltä se, ja mun mielestä niitä voi tarjota ihan suoraakin. Mutta mä tiedän, että tämä on ainakin ennen ollut tutkijoille tosi vaikeaa on se sieltä yhden asian ottaminen ja sanominen, että tämä on tämä, ja sitten puhua siitä sillä tavalla, että ei ole 18 sivulausetta siinä mukana sitten. Mahdoton tehtävä, tai ei mahdoton, mutta vaikea tutkijoille. Hyviä vinkkejä kyllä. Kyllä, kiitos.